tässä olemme keskellä Suomen ihanaa suvea aurinkoisessa Jollaksessa. Ja nyt pistetään pikkasen venettä testiin, niin kuin on luvattu. Takanamme tuossa on Ideal soutuvene. Ja niin, onko se uppoamaton? Kohta testataan. Meillä on nimittäin muutamia tämmöisiä pieniä paineistuskokeita tälle kyseiselle vesistövälineelle. Niin katsotaan, että mihin se oikein kykenee. Ja eli tervetuloa katsomaan, otetaan yhdet myytin testaajat. Myytin murtajat, eikö myytin testaajat. No, mutta saunakin on lämpeämässä ja juomat on kylmässä, mutta ensin hoidetaan vesistöhommat vastuullisesti, kuten näkee. Meillä on pelastusliivit. Se ei pelasta meidän uppoavia elämiämme, mutta se ehkä pelastaa meidät kaikilta vesiliikenneonnettomuuksilta. Eikä ruveta hommiin, otetaan venetestiin ja suoritetaan ensimmäisenä sen pieni, mitä se voi sanoa, ylipaino on ylivoimaa niminen testi. Mitäs tää kestää heiluttamista tää meidän? Itsensä pelastaa. Mutta siis nämä on tehty ylikivissä Oulun kupeessa, joten nämä on suomalaista. Suomalaiset kädet ovat nämä tehneet, eivät filippinalaiset pienet lapset jossain sweatshopissa. Tuu nyt saatana auttamaan. Minä menen. Tuu nyt auttaa. Olen soltanut viimeksi venettä ehkä vuonna 86-87, ellei siis soutamisessa pois lueta näitä sisäsoutukoneita. Hyvä. Noniin, nyt mennään plaaniin. Nyt jatketaan pelikaaniturbiinissa ja mennään plaaniin. Kato, näin ei käänty väärän suuntaan. Ei saa. Tää tuo kääntyy. Shut. Sai. Oota. Nyt menee. Nyt olemme tässä kauniissa Suomen saaristomaisemissa merellä ja seuraava testi on katsoa, että miten tää hörppää vettä. Hörppääkö tää vettä yhtä lailla kuin Renne hörppää kompleksissa alkoholipitoisia juomia. Äyskäri käyttöön! 2 aikuista miestä heiluttamassa venettä. Ei mitään! Ei mitään! Oi! Mä tuun pelastaa sut! Mä oon vihdoin heittänyt talviturkin. Mitäs sitten? Ensimmäinen tuomio on se, että kyllä sai töitä tehdä, että vene kaatuessakin se pysyy pinnalla. Siitäkin huolimatta Ideal, Yki, Kaisala, veneet, soutuveneet.fi. Hae omas, jos haluat olla vastuullisesti ja turvallisesti vesi. Elinikäinen takuu. Tätä venettä vittu käyttämällä paikaksi saa, sen voi luvata. Me voidaan luvata se. Team Oy lupaa. Team Oy takuu päällä. No niin, nyt on vedetty kyllä sellaiset testisysteemit Kaisla ja Ideal ja Yki veneellä, että hellettä. Jes, kuten nähtiin, niin tosiaankaan nämä laatupotskit niin ei ihan hevillä uppoa. Ja tosiaankaan hevit äijät sitä oli siinä testaamassa äsken. Kuten sanottu, soutuveneet.fi on se osoite, mistä näitä vesistövälineitä, vesistökulkuvälineitä löytyy. Käykää tsekkaamassa. Me aletaan nyt tässä nautiskelemaan pikkulöylyistä ja muutamista sihijuomista ja miksei myöskin tästä upeasta merimaisemasta, joka tässä edessämme avautuu. Noin sulahti sinne tyylikkäästi hylje ja toinen menee perässä. Soutuveneet.fi